Minä olen syntynyt Kuopiossa, koska äiti ja papa asuu silloin sillä hetkellä siellä. Että sitten me muutettiin Kuopion jälkeen Helsinkiin ja sieltä sitten sinne Hollantiin. Ja sitten Hollannista vielä Ouluun. Ja sitten Oulusta viimein niin kuin tänne takaisin. Siis vuoden ajat vaikuttaa minuun niin kuin, tosi paljon. Että kesällä niin kuin tietenkin viihtyy ja sitten minä tykkään syksystä jostakin syystä. Ja kevät on ihanaa aikaa, mutta sitten just se kaamoksen aika on mulle tosi, niin kuin, että minä koen sen tosi voimakkaana, että mulla väsyttää silloin. Että silloin minä periaatteessa olen vähän niin kuin talviunilla ja sitten minä herään niin kuin keväällä. Ja sitten kun onkin valosaa, niin sitten siinä kestää jonkun aikaa, että vähän niin kuin toipuu sitä pimeydestä, niin tavallaan niin kuin virkistyminen tulee vähän niin kuin jäljessä. Koen, että minä olen niin kuin lähtöisin täältä, kotoisin täältä. Kyllä minä olen niin kuin enontekiöläinen. Mie kävin Hetassa koulut, tavallaan, että kun muut osas jo hiihtää ja luistella ja näin, niin Hollannissahan ei ollut niinku lunta, että me opettelimme ne niinku vasta niinku myöhemmin. Ja mie tiesin jo tosi aikaisin, että mie haluan niinku jäädä tänne. Ja täällä on kaikki mummo ja sukulaiset ja kaikki äiti tietenkin ja sisko. Niin tiesin, että mie en halua muuttaa täältä pois, mutta sitten kun tuli se opiskelu, että piti alkaa miettimään, että mihin hakee ja mihin menee opiskelemaan, niin sitten mie jäin Hettaa vielä lukioon. Kirjoitukset oli menossa ja sitten mie tutustuin Miikaan, niin sitten tietenkään sen jälkeen mie en enää halunnutkaan muuttaa mihinkään muualle. Pitää olla rauhassa porojen kanssa ynnä muuta. Ja tosi paljon viettää aikaa niiden kanssa, että niistä ne tottuu ihmisiin. Siinä oli varmaan sinä syksynä niin joka päivä melkein varmaan se 12 tuntia siellä pyörin porojen kanssa. Välillä painin ja välillä sain koparasta naamaa. Ei muuta kuin jatkoa. Täällä koulutettiin ensin ja sitten viettiin sinne leville paria viikkoa siellä koko ajan. Aikki ottaa. Mutta pitäisi opetella sekin solmu, minkä se tekee. En miekään osaa tekee. Aha, siellä. Mulla ei ole luhkaa. Se on Uunon talolla. Niitäkö ei ole nyt monta? No näitä ruskeita löytyy kyllä, mutta ei näitä hyviä. Mutta onko niitä ruskeita sitten tarvittu? Ei nyt ole niin pakko. 2, 3. Olikohan Uunon talolla yksi? Se oli ensi alkuunhan se oli, että se piti semmoista isosta raahvaasta porosta suoraan kouluttaa, että niillä pystyi vettämään rekeä. Se eka vuosi. Sitten
Sittenhän se niin kannattaa alkaa pienemmästä porosta totuuttelemaan. Ei tule kyytiin ketään voi. Ei! Hihnottaa niitä ja taluutella ja muuta ensin alkuun. Sitten pikkuhiljaa alkaa rekeä totuuttaa. Vähän välillä on tietenkin, ettei taho löytää niitä paikkoja, missä ne on koko verkot. Ei näe oikein. Se on tuiskua ja pimeyttä siihen aikaan melkeinpä koko ajan. No niitä se on opettanut ihan alusta asti, että silloin kun minä muutin Näkkälään, niin minulla ei tehnyt kalahommia yhtään. Se kaikki alusta asti piti opetella ja sitten kun on ollut matkassa ja joutunut itsekin alkaa sitten kalastamaan, niin siinä sitä on oppinut sitten, kun sitä koko ajan tekee. Niinkö ensin kun tarttuu siihen lapioon ja ajattelee, että no kyllä tämä menee äkkiä, niin sitten kun on siinä ja on paljon vaatetta ja se painaa ja kaikki tuommoinen, niin se onkin sitten yllättävän raskasta. Kesällähän se on sitten tosi mukava olla kalassa ja sitten siitä kalan käsittelystä niin tykkää kans ihan niin tosi paljon. Ja kyllähän ne kalahommat on ihan mukavia ja sitten aina just kelistä riippuu paljon, että onko se sitten niin hauska vai ei. Kun on hyvä keli, niin sitten mikävä sen hauskempaa olla kalassa. So, when you go to sit to the sleigh, please do not stand on the sleigh in any case. Neither go between the reindeer and the sleigh. There is the place, so please do not go there. And use the same side all the time, everyone, when you go in to the sleigh and when you come out from the sleigh. And use your butt or knees when you go to the sleigh. And while the ride, please keep your arms and legs. Vaan pimenee koko ajan pikkuhiljaa. Päivä lyhenee ja ilma kylmenee. Se on melkein oikeastaan niin sanotusti koko ajan pimeä. On se semmoista hämärää aikaa. And do you feel comfortable with the cold weather? Because I will show you, we have some long jackets. Onhan se silloinkin tosi, että sitä alkaa väsyttämäänkin enemmän, kun se on pimeä koko ajan. Niin kaikista poroista ei tule ajohärkää. Joku vain luonteelta niin hyvät ja rauhalliset. Ja tosi sitten jos tulee semmosia säikkyporo, että se nopeasta liikkeestä säikkyy ja vaikka sillä pystyisi hyvin ajakin, niin sitä ei voi pitää taas turistien kanssa. Pitää saada semmosia poroja, mitkä pitää kestää juossa lapsia ja huutaa ja möykätä. Did you know that yesterday it was the... No niin, terve. It was the shortest day, like winters. Yeah. So now it's the day, one day after. It's the first. Yeah, it's springtime. But I think it hasn't been so dark because of the moonlight, etc. Yeah, it's beautiful. Yeah, last night it was so lovely moonlight. Okay. Do you have any questions? Vaimo soitti, että se on tuo Päivi hiukka kysellyt tuomasta sinne niin vetämään safaria poroilla sinne leviin. Niin itse soitin kanssa sitten Päiville ja kyselin mitään. Jos Tuomas ei lähe, niin mie lähen. Vaikka nyt ei ollut kyllä mitään tietoa mistään poroista eikä mistä. Eikä oikein ollut niin taamonutkaan poroista kouluttanut siis. Mies talomien hopussa siinä talvella niin ostin poroja tuolta Savukoskelta muutaman poron 4 ärkää sille tuli. And mostly female reindeer, they are set free. And then they go
Mutta kyllähän ne varmaan tykkää olla tuossa hommassa, kun ne syksyllä kuitenkin kotiin tulee itsestään, että niitä ei tarvitse hakea. Let's go. Have a good trip. Goodbye. We are doing a round trip with our car in Lapland, and we really enjoyed the husky safari and the ride with the reindeers, and there are a lot of beautiful activities to do here. So it's the first time we are visiting Lapland, and it's a really beautiful place. We really enjoy being here, but it's also really cold. Okay, one try. Yeah, okay. That's the reindeer. Äitin sukuhan on täältä Enontekiöltä kotoisin ja molemmat tietenkin kuitenkin asunut muualla. Olemme asunut Etelä-Suomessa ja Hollannissa ja sitten se äiti halusi takaisin tänne, niin me muutimme sitten ja olen puoliksi marokkolainen ja olen niin siellä joskus käynyt, mutta ei sillä lailla ole niin tuttu se kulttuuri siellä ja semmoset. On parempi, että se kuoppa on tuolla. Se ei jäävy sitten niin pahasti. Antaa sen jäätyä vähän ne jäät ja sitten peittää taas lumella, niin se seuraavan kerran sulaa. Niin. Ja kallaa tulee. Yleensä ne annetaan olla jäähileessä yönkin yli ja sitten aletaan vasta vileittämään. Paljon kovemmat kalat, niin menee paremmin sitten. Helpompi käsitellä. Vileitetään ja heitetään jäävetteen. Sitten pessään ja annetaan valua vähän aikaa ja lyödään sitten vakuumpakettiin. Yleensä 0,5 kilon paketti. Ja osa kaloista laitetaan ihan kokonaan, tai siis perataan ja laitetaan kokonaan siinä vakuumiin. Yleensä isommat kalat. Menee helpommin kaupaksi. Verkkoja kun nostaa, niin tuntuu, että se avanto jäätyy siihen paikkaan kiinni. Yleensä mennään aina ensiksi kämppälyöhän lämpenemään ja kahvit juohaan ja lähdetään sitten sinne järvelle. Satoo tai paistoo. Siellä se on se vähän se aika, että sillä voi mennä vaikka 20 tuntiakin kokonaisuudessa. Se riippuu miten se vastustaa siellä. Kovaa tuulihan siellä on ja sitten pakkasta voi olla 35 astetta ehkä.
parhaimmillaan ja sitten sitä vain tehdään. Havainnot jäätyy melkein siinä saman tien. Siitä asti vielä en sitten täällä Enontekiöllä ollut ja kyllä minä varmaan tänne jään, että ei ole oikein niin kuin muualle kaipuuta, että täällähän on kaikki sukulaiset ja Kohtapuolinten kanssa ne rekonansakin, se loppuu se myyntiaikakin. Liikasti laitti 15 sekkaa. Tekkar tappahusmas niin vuotsi härkikuin. Tekkar on his matki. Ja tästä miin juorosti sohpaniin ja tuollaista tälle juhka kaafetappe. älä vie sitä. Monesti se on jännä juttu, että kun mennään Kallaan, niin heti kun me ollaan samassa veneessä keskellä järveä, niin sitten alkaa tulla niitä. Nyt tämä kuoppakuule alkaa olla niin syvä. Niin en ylety. Semmosia riitoja. No sitten kun me päästään sieltä kalasta, niin sitten se on jotenkin silleen niin kuin jälkeenpäin miettiä, että on ollut tosi kiva, että me käytiin siellä, meillä oli hauska reissu, siellä saattoi niin kuin sattua jotakin, mutta että ne niin kuin muistaa. Ja sitten just monesti hoksaa, että Miikakin saapii monet asiat näyttämään paljon helpommilta, mitä ne sitten on, kun itse tekee. Miika on ollut aina alusta asti sellainen, että se tykkää niinku opettaa. Niin sitä on oppinut. Ja sitten se ei ole aina ollut niin hauskaa olla siellä kalassa. Olisi paljon hauskempaa tehdä jotakin muuta. Tuosta. Sitten tätä pakottaa. Muistaakseni silloin kesällä, kun rannalla korjasimme ne kalat ja se oli niin hirveästi mäkäriä sääskä, että se oli ihan kamala. Ihan mustia karvi meidän ympäri. Silloin ei ollut kyllä hyvä korjata siellä rannalla. Että joka paikassa, kun siellä käyt vaikka niinku eri maailmankolkissa, niin joka paikassa on erilainen se luonto. Ja sitten se on ihmeellistä niille ihmisille, jotka ei näe sitä joka päivä. Kun on ne turistit siinä, niin just pitää ajatella se aina niin, että se on niille ainutlaatuinen kokemus ja semmoinen niinku elämys. Että niinku se pitää aina muistaa, että se on niille niin erilaista ja ainutlaatuista, että vaikka se itsestä tuntuu, että tätä nyt on nähty joka päivä ja tehty joka päivä, että tavallaan osaa antaa niille just semmoisen niin kuin oikeanlaisen kokemuksen.